Joo, tässä taas. No, Suomessa yli 1,5 miljoonaa ihmistä on nyt sitten pistetty pienille karanteeneille. Tai no, Uudellamaalle tuli vähän rajoituksia. Yli 20 hengen yleisötilaisuudet ja yleiset kokoukset kielletään nyt tällä alueella. Eli epidemia on sen verrankaan levinnyt, että nyt koitetaan jotain. Siellä Uudellamaalla. Nyt tarvitsee tehdä jotain. Kai tässä on niin kuin sellainen iso osa harrastustoiminnasta, julkista tiloista ja muita, että toisen asteen opetuksen vuorottelua lisätään toistaiseksi ja kasvomaskien käyttöä laajennetaan sinänsä. Toivottavasti käytetään sinänsä. Siitähän on tosin tutkimuksia, että jotkut väitteet, että ei siitä ole apua, mutta en tiedä. No, voi se olla psykologinen sinänsä. Ehkä jos ihminen käyttää sitä, hän toimii muutenkin varovaisemmin. No, en osaa sanoa. Katsotaan nyt, miten siinä käy. Mutta kumminkin, tämä on sinänsä odotettu. Katsotaan ympäri Eurooppaa sinänsä. Ihmisiä, vaikka jonkinlaista rajoituksia on, tiettyjä liikkumista tapahtuu. Ja osa ihmisistä tekee, jotkut on varovaisia, niin silti tekee virheitä. Siinähän oli aikaisemmin, kun se pandemia alkoi, niin oli joku sairaanhoitaja tai tällainen, joka sanoi toimineensa hyvin oikeaoppisesti ja ammattinsa mukaisesti ulkomailla, ja silti sai tartunnan. Se kuvittelee, että se pystyy estämään, että nämä virukset vaan tarttuu sinänsä. Mutta silti pitäisi tehdä toimenpiteitä, että ei leviäisi helpommin. Ja se voikin olla vähän vaikeaa. Suomi ja Norja oli muistaakseni tällä hetkellä kai parhaiten tällä hetkellä no, Euroopassa hoitanut tätä asiaa. No, katsotaan, onko pitkää. Ja tässä nyt oikeasti testataan, että miten tässä käy. Seuraava aalto on yksinkertaisesti nousemassa tässä vaiheessa. Miten pahaksi pääsee? No, se onkin sitten vähän eri juttu sinänsä. Mutta sinänsä Suomi on aika hyvin hoitanut sen asian. Eikä tässä sinänsä ihmiset pysyy sisätiloissa ja muuta. Tässä kai voisi toivoa, että sää ja ilma olisi oikeasti surkeita. Siis jotain vesisadetta, lumisadetta tai muita vastaavia, että ihmiset pysyisivät sisällä. Varsinkin nyt, kun harrastustoiminta tai muu on laitettu aika pitkälle säpiin tai rajoitetaan hyvin merkittävästi. Niin tässä on niin kuin kai se perusolettamus, että nyt olisi hyvä keino sitten tällä tavalla ihmiset pitää poissa tästä asiasta. Ja ehkä tämä pandemia, tai no ei sitä varmaan saa estettyä ennen kuin rokotukset saadaan, jos ne nyt toimii kohtalaisesti. Mutta ainakin tämä mahdollisuus olisi. Ja nyt katsotaan sitten, miten se lähtee. Tässä on tietynlaiset perustuslailliset ongelmat, niin kuin, että voiko ihmisiä estää, mutta suosituksia voi antaa ja toivotaan, että ihmiset käyttäytyisivät vastuullisesti. Mä en pystyisi tuolta sanomaan edes vakavalla naamalla. Tosin pitää aina muistaa, että tässäkin ihmisten käyttäytyminen vastuullisesti on aika pitkä toivo. Katon vaikka lähipiiristä, kuinka moni polttaa tupakkaa, kuinka moni syö liikaa tai elää muuten epäterveellisesti tai juo liikaa alkoholia tai sitten käyttää pahimmilla tapauksilla vähän sekavia aineita. Eli ihmisten vastuullisuus joissain asioissa ei ole kovin hyvää. Mutta tämä on nyt sinänsä seuraava tilanne tässä. Rajoituksia pistetään, katsotaan toimiiko ne. Toivon mukaan toimivat, niin jossain tapauksessa voidaan vähän vapauttaa niitä ja muuta. Mutta nämä konkurssit ja muut vastaavat, kun yritykset joutuu varsinkin Uudellamaalla ja muilla vähän huonoa tilanteeseen, puhumattakaan siitä ongelmista, mitä tulee, niin kuin mä oon puhunut siitä, että kun ihmiset joutuu 4 seinän sisälle eikä tee yksinkertaisesti mitään. No, siitähän sitten tuleekin vähän ongelmia pidemmällä juoksulla. Mutta tämä on nyt tilanne. Uudenmaan ja Helsingin alueen menee kiinni. Joku on huolestuttaa oikeasti päättäjiä sinänsä ja katsotaan, miten pahaksi tämä menee. Toivon mukaan saadaan jollain tavalla torpattua tätä, mutta se aalto tulee kumminkin ennen kuin rokote saadaan, koska no, ihmiset ja ulkomaat ja muuta. Mutta toivotaan parasta. Tässä kaikki. Jatko.